Me lähdettiin torstaina aamulla laivalla Helsingistä ja se leikkaus tehtiin siinä alkuiltapäivästä. Sen jälkeen mä lepäsin hotellissa muutaman tunnin ja sitten me lähdettiin illalla Tallinnaan ja se oli kesä 2010, oli tosi lämmin ja ihana. Me käytiin siellä syömässä ja se oli tosi tunnelmallista ja se toipuminen oli uskomattoman nopea. Mulla on ollut silmälasit oikeastaan yläasteelta asti, 10 vuosia. Ja en ole koskaan tykännyt niistä, mä oon aina halunnut niistä eroon. Ja siitä asti kun mä kuulen, että sellaisia leikkauksia voidaan tehdä, niin on halunnut sellaisia leikkauksia, mutta alushan se oli tosi pelottavaa tietysti. Ja sitten tuli hinta. Ne on nyt vaan ollut niin kauhean kalliita, mulla ei ollut siihen varaa. Ja nyt oikeastaan viimeisen vuoden ajan mä oon seurannut aktiivisesti hintoja sekä Suomessa että sitten myös Tallinnassa. Ja mä päädyin tähän KSA-klinikkaan sen takia, että se hinta- ja laatusuhde, minkä mä ymmärsin, mä seurasin aika paljon nettikeskusteluja ja nettisivuja, se oli mun mielestä hyvä. Ja siinä painoi myös sitten se, että esitutkimukset pystyttiin tekemään Helsingissä. Mä kävin vaan kerran Tallinnassa ja siellä tehtiin se leikkaus, kaikki muut tutkimukset tehdään Helsingissä. Totta kai se aluksi tuntui hurjalta ajatella, että lähtisi jonnekin hoidettavaksi, jos se pitäisi asioida jollakin muulla kuin syntyperäisten suomenkielisten kanssa. Mutta itse asiassa mun yksi ystävä leikkautti silmänsä Kiinassa. Ja hänellä oli siitä hyvät kokemukset. Ja siitä tuli oikeastaan vasta sellainen ensimmäinen kipinä, että eihän se nyt ole pakko tapahtua Suomessa. Ja sitten mä luin nettisivuja, luin nettikeskusteluja. Siitä se oikeastaan lähti. Tarjottiin myös mahdollisuutta ottaa rauhoittavaa lääkettä, mutta mä ajattelin, että mä en tarvitse sitä. Siinä vaiheessa, kun silmäni laittoi se luomen levit, niin makas siinä täysin avuttomana ja tajusin, että nyt joku aikoo oikeasti tunkea jonkun laaserin mun silmään, niin silloin tuli semmoinen tunne, että ei vaiskaan, mä lähden nyt täältä kotiin. Mutta se meni ohi. Ja se ensimmäisen silmän laserointihan oli tietysti se pelottavampi kokemus. Toinen meni sitten jo helpommin, kun tiesi mitä tapahtuu. Musta tuntuu, että mulle ehkä merkittävintä on ollut sellaiset pienet asiat, mitkä helpottaa elämää. Se, että kun aamulla herää ensimmäisenä, niin näkeekin ympärillä, eikä tarvitse lähteä hapuilemaan, että missä ne rillit on siinä yöpöydällä. Tai nyt kesällä, kun oltiin mökillä ja mä en oikeastaan ole tykännyt käydä uimassa siellä, kun mä en näe sitä veden pohjaa, siellä on teräviä kiviä ja se on liukas. Ja nyt on päässyt uimaan sinne, kun pystyy näkemään mihin astuu. Mä tykkään uida. Ja se on aikaisemmin, siis mun näkö oli sen verran huono, että mä en voinut uimahallissakaan olla ilman niitä piilolinssejä. Ja se oli semmoista säätämistä aina ennen kuin pääsi uimaan, niin siinä oli hirveä prosessi, että piti laittaa ne piilolinssit silmään. Ja sitten kun kävi suihkussa, niin tuntui, että ne meni jotenkin vähän hassusti. Ja se on helpottanut tosi paljon. 4,5. Se ei ollut mikään, mä oon kuullut paljon suuremmistakin, mutta oli se niin iso, että en mä voinut elää normaalia elämää ilman niitä silmälaseja. Kannattaa ottaa selvää. Ja jos tuntuu, että ne silmälasit häiritsee elämää, niin mulla on nyt 3 viikkoa, kun mulla on leikkauksesta ja kyllä mulla on edelleen sellainen tunne, että se oli hintansa väärin.